No heippa taas. Aiemmissa nauhoituksissa kerroin sulle, miten saa näkyviin automaattisen lukkarikoneen sulle tekemän lukujärjestyksen ja siitä, miten voit itse rakentaa lukujärjestyksen. Jatketaan vielä vähän. Eli nyt kerron hyppytontihausta ja siitä, miten lukkarin voi tallentaa. Eli olen kirjautunut sisään tänne lukkarikonepalveluun ja mulla on tällä hetkellä opintokorissa 1 ryhmän ja 2 toteutuksen varauksia. Nyt haluaisin hakea vielä vähän lisää opiskeltavaa ja käytän tätä hyppytuntihakua. Eli haluan löytää tälle ajankohdalle sopivia toteutuksia. Klikkaan siitä ja saan auki tällaisen ikkunan, josta päivämääräkenttää klikkaamalla pystyn säätämään aikaa, mille haen opetusta. Ja sitten pystyn säätämään hyppytunnin pituutta ja myöskin toimipistettä, mistä haluan sitä opetusta hakea. Ja hae sopivia toteutuksia painikkeella, saan listauksen sellaisista toteutuksista, jotka sopis just tähän ajankohtaan. Tämä palvelu katsoo vielä, että kuinka hyvin ne sopii tähän mun nyt opintokorissa olevaan opetukseen, eli meneekö päällekkäin opetus. Otetaan tästä esimerkin vuoksi pari opintojaksototeutusta tuonne opintokoriin. Tässä kun klikkaat tätä opintojaksototeutuksen tunnusta, saat näkyviin vähän siitä toteutuksesta tietoja ja sama päivämäärää klikkaamalla saat listauksen varauksista. Nyt kun mä lisäsin tänne opintokoriin näitä, niin sitten saan myös nämä näkyviin tänne mun kalenterinäkymään. Jos valitsisin nyt vaikka, että haluan jättää tänne kalenteriin tämän matematiikan perusteet ja ton toisen haluan pois, niin tästä opintokorista poistamalla se poistuu myös tuolta kalenterinäkymästä. Ajatellaan, että olisin etsinyt nyt jotain sellaista tietoa, jonka haluan talteen ja aion jatkaa tätä suunnittelua myöhemmin. Sen takia haluan tallentaa tällä hetkellä olevan opintokorin sisällön, että voin myöhemmin palata just tähän hetkeen. Eli menen tänne asetukset välilehdelle ja annan tälle lukujärjestykselle jonkun nimen ja painan tallenna painiketta, jolloin se lukujärjestys tulee tänne tallennetut lukujärjestykset listaan. Eli käytännössä jatkossa kun tuun sisään tänne palveluun, niin tätä avaa-painiketta painamalla saan näkyviin juurikin tämän opintokorin sisällön itselle. Ja tästä lukujärjestykseen painikkeella pääsen tänne kalenterinäkymään ja jatkamaan tätä työskentelyä. Ja yksi juttu vielä. Tämä palvelu tarjoaa tällaista ICAL-konversiota tällä hetkellä. Jos päätät siirtää kalenterimerkinnät tällä toiminnolla sun omaa kalenteri, niin oothan tarkkana, koska tämä konversio on ihan kertaluontoinen siirto. Eli lukkarin tehdyt päivitykset, joita varsinkin alkusyksystä on vielä tulossa, niin ne ei siirry sinne sun omaa kalenteriin, vaan tulee toistaa tämä konversio sun itse riittävän usein. Suositeltavampaa olisi, että lähdet syksyn liikkeelle seuraamalla lukujärjestystä ihan täältä lukkarikoneesta. Tähän palveluun on tulossa synkronointi, joka päivittää lukkariin tehdyt lisäykset ja muutokset ja poistot omaan sun koulun sähköpostikalenteriin asti. Sen käyttöönoton aikataulu on vielä auki, mutta me tehdään kovasti töitä, että saataisiin se sun käyttöön. Ja meidän tavoitteena onkin, että syksyn 2015 aikana se tulee tapahtumaan. Toivottavasti tästä lukkarikoneesta on sulle apua opintojen suunnittelussa ja pystyt hyödyntämään Lahden ammattikorkeakoulun opetustarjontaa mahdollisimman tehokkaasti.